Plania-talolla omille suunnitelmille annetaan paljon tilaa. Voit valita lähtökohdaksi hyvin suunnitellun talomallin tai halutessasi toimittaa meille valmiit piirustukset. Kotisi voidaan suunnitella alusta loppuun yhdessä Plania-talon omien suunnittelijoiden tai rakennejärjestelmään perehtyneiden kumppanuusarkkitehtien kanssa. Moni arkkitehti on huomannut Plania-talon joustavuuden ja suosittelee Plania-taloa yksilöllisten arkkitehtisuunnitelmiensa toteuttajaksi. Planian vahva erikoisosaaminen puutalorakentamisessa luo rajattomia mahdollisuuksia suunnitteluun. Viimeistään nyt on selvää, että puurakenteinen talo on moderni ja yksilöllinen. Mallistot tarjoavat kauniita ja toimivia ratkaisuja uudeksi kodiksi. Tyylisuunnat vaihtelevat perinteisistä ja kodikkaista puuverhotuista taloista aina moderneihin rapattuihin tyyleihin. Plania-talon suuri etu on joustava rakennejärjestelmä, joka mahdollistaa muutokset talomalleihin vaivattomasti ilman suuria kustannuksia. Familia-mallisto sisältää laadukkaita ja kauniita perheasuntoja. Talojen suunnittelussa on huomioitu etenkin toimivuus ja kustannustehokkuus. Valoisat ja avarat tilat tuovat ylellisyyttä nykyaikaiseen asumiseen. Plania-talo on Helsingin kaupungin virallinen Helsinki-pientalojen toimittaja. Näitä kaupunkitaloja on toimitettu jo useita juuri niitä varten kaavoitetuille tonteille. Vaikka talot on suunniteltu pienille tonteille, niihin on saatu paljon huoneita, tilan tunnetta ja toimivuutta. Korkeasta laadusta pidämme kiinni, mutta myös siitä, että hyvä laatu ei saa maksaa liikaa. Hinta-laatusuhteemme on mahdollisimman kilpailukykyinen, koska olemme jatkuvasti kustannustietoisia. Olemme ensimmäisiä talovalmistajia, jolla on oikeus käyttää CE-merkintää. Laatu ja talosi arvo kulkevat käsi kädessä. Haluamme toimia niin, että asiakkaamme kokevat tehneensä oikean valinnan ja ovat valmiita suosittelemaan Plania-taloa myös muille rakentajille. Plania-talo on energiatehokas koti, jossa on varaa asua laadukkaasti nyt ja tulevaisuudessa.